mitään juomaa. Mä menen testaa noin puoliin. Miksi ne on siihen? Toi poliisi jätti sen alle toi. No niin. Sit mä juotan sulle, sit sä... Ei vielä. Mä oon nyt tässä maassa. Mä saan sitten sä voit kuvaa. Nyt! Okei. Mä sanon 3, 2, 1. Kat. Sit sä muutut zombiksi. Ei näitä, Kasper, ei. Deletoitaan. Tää pistetään pois. Okei, uusi. Kasper, nyt sä muutut zombiksi. Ei näitä. Mä pistän tän vek. Ei! Joo! Siinä tuli äskenenkin video. Vittu vajaa. Vittu. No jatkaa siis mistä jäitte. Mä voin leikata noin siitä. Mä laitan ne YouTubeen. Okei, jatkuu. Laita. N-Y-T. Ai. Nyt teidän pitää sillä mennä. Pistetään video mitä sä teit.